Tervehdys kaikille. Mun nimi on tosiaan Kati Palsanen ja mä oon sitten itse edustan semmoista tahoa kuin SOS-lapsikylä ja siellä kehitysjohtajana. Ja miksi minä olen kertomassa tänään täällä tästä johtuu siitä, että Varkauden kaupunki on valinnut SOS-lapsikylän itselleen kumppaniksi tämän työn kehittämiseksi. Me ollaan kuultu äärimmäisen mielenkiintoisia puheenvuoroja tänään, ja jos palautellaan mieleen niin kuin sitä, mitä Pasi puhui ja sit, mitä puhui Eksote, niin mun ei tarvitse puhua samoja asioita, mä yritän sillä tavalla olla tehokas. Mutta tarkistan, onko mulla silti 15 minuuttia käytettävissä, vaikka ollaan vähän myöhässä. Joo, kiitoksia. Meidän näkökulma tähän tai lähtökohta tähän kehittämistyöhön on ollut monitieteinen, siitä tämä kuva, ja hyvinkin monitoimijainen. Että me ollaan yhdistetty sekä Varkauden kaupungin loistavat osaamisresurssit, sitten toisaalta SOS-lapsikylän asiantuntijuus tässä asiassa, ja sitten me ollaan otettu vielä mukaan yksi humaaniekonomi, Jonna Heliskoski, ratkaisemaan tätä asiaa. Ja mä ajattelin, että siinä ehkä on semmoinen, niin kuin, mihin mä kannustaisin kaikkia muitakin, että vastuutetaan ne kansantaloustieteilijät ja ekonomit ja muutkin ratkaisemaan tätä asiaa, koska niillä on äärimmäisen paljon semmoista osaamista, mitä meillä yhteiskuntatieteilijöillä puolestaan sitten on ehkä vähän vähemmän. Ja lasten ja lapsiperheiden palveluiden asiantuntijoilla muuten. Mutta että tämä on ollut, tai on vielä pitkään, laaja kehittämistyö Varkaudessa, johon osallistuu, jos saisin käyttää kuvia, niin sitten myös kaikki kuntalaiset tietenkin. Että kuntalaiset on meille äärimmäisen tärkeä kehittämiskumppanit sitten niin kuin palveluiden käyttäjinä ja kansalaisina. Mutta miksi Varkaus ihan nopeasti? Varkauden tilanteessa ei sinänsä ole varmaan mitään uutta. Että se lähtökohta, miksi tätä kehittämistyötä lähdettiin tekemään, on se ydinongelma, jota me ollaan ratkaisemassa. Me halutaan sekä lisätä lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointia Varkaudessa, lisätä tämän kunnan, kaupungin ja sitten sitä kautta myös koko Pohjois-Savon maakunnan elinvoimaisuutta, ja tehdä se myös edullisemmin kuin mitä se tällä hetkellä tapahtuu. Ja mitä pidemmällä me tässä kehittämistyössä ollaan tultu, niin sitä vakuuttuneempia me ollaan siitä, että oikeastaan se on äärimmäisen hyvä asia, että meidän täytyy olla taloudellisempia. Se näyttää siltä, että se on myös avain siihen, että perheet tulisivat tarvelähtöisesti ja oikea-aikaisemmin autetuksi. Me ei olla vaan poistamassa pahoinvointia, vaan meidän mission niin kuin ehdoton niin kuin clue on se, että me ei uskota siihen, että hyvinvointia lisääntyy pahoinvointia poistamalla pelkästään, vaan me tarvitaan luottamuksen vahvistamista hyvinvoinnin lisäämiseen tähtääviä tekoja. Meidän pitää olla läsnä erilaisilla areenoilla, ottaa haltuun laaja arvoketju. Me aloitettiin myöskin meidän kehittämistyö semmoisella ajatuksella, että tämä on nyt niin kuin ensisijaisesti niin ennaltaehkäisevää lastensuojelua, mitä ollaan tekemässä. Todettiin aika nopeasti, että se tarkoittaa hyvin eri asioita eri ihmiselle. Me hukataan aina jotain oleellista, jos me ei oteta tätä koko arvoketjua haltuun. Eli jonkun lapsen elämässä sitä hyvinvoinnin edistämistä on laadukas, korjaava lastensuojelutyö, lasten ja nuorten psykiatria ja niin edespäin. Mutta me ei ikinä päästä tästä dilemmasta, että me ollaan auttamattomasti myöhässä, jos me ei samaan aikaan kehitetä vahvasti tekoja hyvinvoinnin tukemisen lähiyhteisöihin, lähipiireihin menevässä työssä, jolloin kysymys ei ole enää asiakkuuksien luomisesta eikä asiakkuuksista ja niiden haltuunottamisesta, vaan kansalaisuuden tukemisesta ja vahvistamisesta. Meidän ongelma on ihan sama kuin kaikilla muillakin, tai olemme todenneet ongelmaksi ihan sama, mikä tässä tänäänkin on todettu monta kertaa, se on tämä jaettu asiakkuus. Ne perheet, jotka tarvitsevat jotain erityistä tukea, oli se 10, 20 tai 30%, ne vain harvoin on yhden yksittäisen asiakaslähtöisen palvelun piirissä, vaan he tarvitsevat samanaikaisesti monta erilaista tukea. Ja iso kysymys on, kuka näkee perheen? Kuka näkee perheen kokonaisuuden, pystyy auttamaan lasta hänen lähipiirinsä kokonaisuutena? Haetaan vauhtia Matti Rimpelänkin innoittamana Xinefin mallista, johon perustuu se ajatus, että
me ajatellaan, että tämmöinen niin kuin hyvien käytäntöjen levittäminen yksin ei riitä, koska maailma on vähintään monimutkainen. Me tarvitaan muotoutuvia, ainutlaatuisia ratkaisuja niiden perheiden elämässä, jotka tarvitsevat tukea, mutta myöskin siinä palvelusysteemissä, jota me ollaan luomassa. Jos tämä maailma olisi yksinkertainen, se riittäisi, että me monistettaisiin Eksote ja me monistettaisiin Imatra ympäri Suomea, mutta ikävä kyllä meidän kannattaisi ajatella esimerkiksi vaikka tässä Helsingin kontekstissa, että tässä kaupungissa tarvitaan varmaan hyvin erilainen perhekeskus tai perheiden tukipalvelut Lauttasaareen ja Jakomäkeen. Meille, kun mä tosiaan aloitinkin sillä, että kolikolla on meille kaksi puolta. Me halutaan olla yhtä aikaa luomassa palvelujärjestelmää, joka on perhe lapsilähtöinen. Ja silloin puhutaan siitä tarvelähtöisestä, perheiden luoksen menemisestä, jolloin meidän se mittari, jota mitataan, on niin kuin Pasi toi esiin siinä alussa esimerkiksi tämän AAA-mallin, sitä kokemusta, mikä on, tai se oikeastaan se ainoa järkevä mittari on silloin, että tai siitä on niin kuin turha kiistellä, että onko palvelu oikeanlaista vai ei, mikä on sen lapsen, nuoren ja hänen perheensä kokemus autetuksi tulemisesta. Mutta kaikki tämä me saataisiin aikaan sillä, että risataan vain resursseja. Yhtä aikaa meidän täytyy mitata, olla kiinnostuneita meidän työn vaikuttavuudesta, ja sen tekemiseksi me tarvitaan resurssien keskitettyä ohjaamista ja perhekohtaista budjetointia. Me ollaan tämän meidän kehittämistyön pohjaksi Varkauteen luotu tämmöinen hyvinvoinnin tukemisen viitekehys. Eli me ajatellaan, että resurssien näkökulmasta me voidaan ajatella tämä koko lapsiperheiden tukemisen maailma karkeasti niin kuin laittamalla resurssit kahteen koriin. Meillä on niin sanottua ennustettavaa tekemistä, jossa hyvin pätee tämmöinen prosessiajattelu. Mutta sitten meillä on se niin sanottu ad hoc maailma, jossa se prosessiajattelu uppoakin aika huonosti. Meillä tapahtuu niin kuin liian paljon väliinputoamista. Me ei pystytä ennustamaan. Perheet elämäntilanteineensa on aivan liian ainutlaatuisia upotaksensa niihin ennalta ajateltuihin prosesseihin. Ja sitä me kutsutaan ad hoc maailmaksi. Mutta kun mä jo tuossa aikaisemmin sanoin, että nämä asiakkuuksien maailma ei yksin riitä, vaan me tarvitaan sitä hyvinvoinnin tukemista, niin siihen sitten menee taas tuo yläkerta. Lyhyesti kerron esimerkkejä, mitä me ajatellaan täällä ennustettavalla puolella. Tuo NVK tarkoittaa neuvola, varhaiskasvatus, koulu. Eli me tarvitaan tekoja peruspalveluiden selkärangan vahvistamiseksi. Konkreettisena tekona me ollaan Varkaudessa käynnistetty Skotlannin innoittamana tämmöinen omahenkilömalli. Kuntalaisen ei Varkaudessa tarvitse tietää, ymmärtää kaupungin nettisivuilta, että onko tämä meidän asia nyt, onko tämä perheneuvolaa vai perhetyötä vai perhesosiaalityötä vai varhaiskasvatusta vai neuvolan perheohjausta vai mitä tämä on. Vaan heidän tarvitsee vain tietää, että kun meidän lapsi on tämän ikäinen, meidän oma henkilö on Tarja tai Pirjo tai Ville tai Kalle, joka on esittäytynyt heille. Hän ei ole neuvolan päivystys tai hän ei ole varhaiskasvatuksen joku päivystysnumero, vaan hän on joku ihminen, jolla on nimi ja kasvot. Hänellä on hallussansa sen oman professionsa lisäksi ymmärrys siitä, että mikä kaikki Varkaudessa on mahdollista ja miten ohjataan ja kohdataan. Neuvola varhaiskasvatusikäisillä tällä hetkellä pilotoidaan tätä mallia kokeilua niin, että se on neuvolan terveydenhoitaja, kouluikäisillä kouluterveydenhoitaja. No sitten tässä hyvinvoinnin tukemisen infrassa me ollaan otettu tietoisen tekemisen kohteeksi haltuun kaikki vapaa-aika, liikunta, kulttuuri, nuoriso, työ, niin poispäin, sekä niin kuin kunnan omana, kolmannen sektorin, yritysten ja muiden toimintana. Ja sitten taas siellä niin tällä hetkellä ollaan niin saatu elinkeinoelämä mahdollistamaan sitä, että jokainen varkautelainen lapsi voisi harrastaa yhtä itsellensä tärkeää harrastusta perheen varallisuudesta riippumatta. Mutta sitten mitä tehdään täällä ad hoc puolella? Siellä otetaan uudella tavalla haltuun ne perheet, jotka ainutlaatuisissa elämäntilanteissa tarvitsevat paljon erilaista tukea yhtä aikaa. Mutta myöskin uudella tavalla ohjataan näitä niin sanottuja tukevia resursseja, sosiaalityötä, psykologeja, kuraattoreita, perhetyöntekijöitä, kotipalvelua ja niin edespäin. Siten, että Varkaudessa se kuntalaisen kokemus
se, mitä me mitataan. Me halutaan, että se on se, että heitä ei ole lähetetty mihinkään. He on edelleen ihan tavallisia ihmisiä, jotka elävät elämäänsä niiden peruspalveluiden varassa. Ja se joku tukeva erityinen tulee tueksi perheelle heidän tarpeistaan lähtevällä kombinaatiolla. Silloin kulkemaan rinnalle siksi aikaa, kun heitä tarvitaan. Me tehtiin tämmöinen 325 perheen asiakkuuksien elinkaarianalyysi, josta mä kerron ihan lyhyesti. Se kertoi meille sen, että meillä on löydettävissä niistä niiden perheiden joukosta, jotka tarvitsee jotain erityistä tukea, niin kolme segmenttiä. Niin sanottua orastavaa palvelun tarvetta, laajaa ja vakiintunutta. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen tieto ja auttaa meitä suuntaamaan sen kehittämistyön ihan uudella tavalla. Sen sijaan, että me oltaisiin kiinnostuneita vain siitä niin kuin kovasta ytimestä, niin kuin täällä käytettiin nimitystä, niin me ymmärretään nyt paremmin, että mitä tekoja meidän täytyy tehdä näissä eri vaiheissa, ja ne on erilaisia tekoja. Orastava vaihe kestää noin 2 vuotta, perheessä on silloin läsnä yksittäinen tukipalvelu. Tarkoittaa sitä. Silloin perheessä on, tämän toimijan täytyy ymmärtää, että hän on silmät ja korvat sille, että me sen Skotlannin se toinen asia me sieltä Skotlannista halutaan oppia, tai oikeastaan Häknistä, anteeksi, Lontoosta, paras osaaminen eturintamaan. Tämä toimija on silloin avainasemassa siinä, että hänen tehtävänänsä on ymmärtää, missä vaiheessa hänen on otettava mukaan muita ja konsultoitava tai muilla keinoin saatava mukaan muita, koska se, mitä tapahtuu tuon orastavan ja laajan vaiheen tuossa saumakohdassa, on jotain, mitä me ei vielä tarpeeksi ymmärretä, mutta 16% niistä perheistä, jotka ovat olleet tässä orastavassa vaiheessa, päätyvät tuohon laajan tuen vaiheeseen, joka ulkopuolisin silmin näyttää siltä, että tuli palaa ja palvelujärjestelmä on paniikissa ja ampuu kaikilla aseilla yhtä aikaa. Silloin perheessä on läsnä iso määrä palveluita. Mutta se, mikä mulle ainakin sosiaalityöntekijänä oli valaisevaa, kun siellä lastensuojelukohdassa tuntui, että on kauhea kiire, niin tässä koko auttamisen maailmassa ei ole kiire. Se on ollut 2 vuotta se orastava vaihe. No sitten tässä laajassa vaiheessa tarvitaan sitten niitä ihan uudenlaisia tekoja sen eteen, että me saadaan perheille se tuki, josta on heille hyötyä, jotta tämä viimeinen vakiintunut vaihe ei toteutuisi. Se on tuo katkoviiva, mikä toteutuu tällä hetkellä. Näyttää ulkopuolisin silmin, että palvelujärjestelmä on nostanut kädet pystyyn, vetänyt kaiken sen, joka indikoisi, että olisi paluuta siihen vaiheeseen, se integroitumiseen itsenäisesti toimivaksi kansalaiseksi olisi jotenkin mahdollista, on vedetty pois ja perheessä on yksittäinen erittäin kallis tukipalvelu, yleensä lastensuojelun sijaishuolto, lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria ja niin poispäin. Sen lisäksi me ollaan viety tähän tämä kustannustietoisuus, eli me tiedetään Varkaudessa, mitä mikäkin maksaa. Tämä mahdollistaa meille sen perhetasoisen budjetoinnin. Me tiedetään, että jo tässä orastavassa vaiheessa 5% perheistä on siinä vaiheessa, että tuli palaa, kustannukset on 10-kertaiset. Me tiedetään, että laajan tuen vaiheessa on samoin 6% perheistä on niistä, joista tuli palaa moninkertaisesti, kustannukset on 10-kertaiset verrattuna siihen suurempaan massaan perheistä tässä vaiheessa. Ja sitten me tiedetään, että ne 55% kaikista kustannuksista on kiinni tuolla vakiintuneessa vaiheessa. Tämä on mahdollistanut meille sen, että me pystytty tekemään myös niin kuin tälle kehittämistyölle tavoitteen asetanta. Me tiedetään, että tekemällä tiettyjä interventioita me tarvitaan alkuinvestointia. Me tiedetään, että noin 4 seuraavaa vuotta me voidaan saavuttaa maltillista kustannussäästöä ja isommat kustannussäästöt tulee aikaisintaan 5 vuoden tai noin 5 vuoden kuluttua. Se johtuu tästä, että meillä on ne niin paljon kiinni siellä vakiintuneessa vaiheessa ja sen hännän purkaminen on hidasta ja kallista. Tämä tästä lyhyesti. Me ollaan luotu sitten tämmöinen perhekumppanipalvelu uutena palveluna, jota me tuotetaan tällä hetkellä yhdessä Helsingin Diakonissalaitoksen kanssa, josta voin kertoa joskus myöhemmin sitten enemmän, mutta on tarkoitettu juurikin näiden perheiden tueksi, jotka tarvitsevat paljon tukea samanaikaisesti ja tuottamaan yhdessä perheenjäsenten kanssa tietoa, että mitä ne on ne juurisyyt, jotka tuen tarvetta aiheuttaa. Ja sitten vaan lyhyesti
että meillä on olemassa sitten tämä keskitetyn resurssien johtamisen malli siellä Varkaudessa, että miten se kulkee, miten 3 vuorokaudessa moniammatillinen tiimi on arvioinut sen, että millä ratkaisulla perheen elämäntilanteessa lähdetään eteenpäin. Ja kuten tässä alussa todettiin, niin meidät on myös huomattu ja tällä viikolla juuri maanantaina tultiin palkituksi vuoden vaikuttavimmalla arvoteolla ja keväällä jo olin puhumassa OECD-maille tästä kehittämistyöstä. Kiitos. Kiitos paljon. Tässäkin olisi varmaan 100 kysymystä. Pahoittelut tästä hengästyttävästä. Ei ollut ollenkaan. Tämä on vaan tiukka aikataulu. Sä pidit ihan hyvin. Onko kommentteja tai kysymyksiä? Liittyy tähän koko luokkaan. Eksotessa pystytään olemaan kohtalaisen ketteriä. Varkaus on vielä pienempi. Maakunta on jättimäinen riippuen siitä, missä päin maata ollaan. Miten sä ajattelet, että tämä ihan mielettömän hieno ja innovatiivinen malli niin onnistuu tuommoisessa suuremman kokoluokan systeemeissä? Joo. No me ollaan siis koko ajan tehty erityisesti Kuopion kaupungin kanssa ja nyt sitten viime metreillä koko Pohjois-Savon maakunnan kanssa yhteistyötä, että mitään järkeä ei ole ollut kehittää tai tässä ajassa kehittää mitään yhden kunnan tarpeisiin, etenkin kun kysymyksessä 22 000 asukasta. Tämän täytyy toimia, tai sen kaiken ajattelun täytyy toimia myös maakuntatasoisesti. Eli me ollaan tekemässä tällä hetkellä tästä suunnitelmaa, että miten että Varkaus on oikeastaan ollut sellainen niin kuin laboratorio, joka on ollut niin kuin helpottanut sen testaamista. Mutta mikään ei indikoi, etteikö tämä olisi vietävissä Pohjois-Savon alueelle. Ja mä ajatellaan, että se silloin on, niin kuin jaetaan 5 yksikköön. Että on tiettyjä erityisiä, tai niin kuin, joita... jotka palvelee niin kuin maakunnan, koko maakuntaa, niin kuin kannattaa keskittää koko maakunnallisesti, mutta sitten se kehittämis tai se resurssien ohjaus ja perheiden tukemisen ohjaus muuten jaetaan noin 4-5 yksikköä. Mä olisin kysynyt sellaisen, että oli hienosti ne hankkeen niin talousvaikuttavuusmittarit, mutta entä sitten tämä muu vaikuttavuus? Milloin tämä perhe on siellä kuntalaisen käyrällä, siellä vihreällä osalla, niin mitkä on ne mittarit ja indikaatit, että tiedätte, missä ollaan? Joo, no mä ajatellaan, että sitä täytyy mitata monella tavalla, niin kuin esimerkiksi sillä Triple Aimillä, minkä Pasi tuossa aamulla lyhyesti mainitsi. Eli me ollaan yhtä aikaa kiinnostuneita. Me ollaan tehty siis arviointisuunnitelma ja meillä on niin kuin tälle viitekehyksen kaikille osa-alueille. Eli me tarvitaan tietoa siitä, että miten tämmöinen yleinen kuntalaisten kokemus, miten luottamus, mä oon itse espoolainen perheenäiti. Musta olisi tosi kiinnostavaa, kun meidän espoolaisten perheiden äitien ja isien luottamusta siihen, että kannattaako asua Espoossa, että elämä kantaa, vaikka jotain sattuisi, niin sitä mitattaisiin ja tätä me mitataan Varkaudessa. Eli me ollaan tehdään juuri niitä tämmöistä niin kuin tämänhetkistä kartoitusta, jota voidaan sitten myöhemmin peilata, miten se kehittyy. Ja sitten on tämä asiakastyytyväisyys, eli meidän tapa kehittää on niin, että semmoinen, että me tehdään kaikkea siellä suoraan siellä asiakastyössä pinnassa, ja meillä on esimerkiksi tässä perhekumppanimallin kehittämisessä niin kuin kehittäjäperheitä meidän kanssa sitä ollut tekemässä, mutta että sitten ollaan tehty siihen niin, tämmöinen niin kuin asiakastyytyväisyyskysely. Okei, kiitos. Sitten mennään tämän session viimeisen puheenvuoron, Taija Hemminki.